16V, lukion alku. Aika tyypillinen aika aloittaa juomaan, eikö? No, ei mulla. Yhtäkkiä kaikkien viikonlopun pääaktiviteetti oli bileet. En mä halunnut mennä. Mä halusin vaan urheilla. Mitä enemmän mä sanoin ei, sitä useammin mä aloin kuulee. Mikset sä tuu? Eikö sä uskalla? Nössö. Jossain kohtaa mietin, että pitäisikö sittenkin mennä. En mä halua jäädä ryhmän ulkopuolelle, tai mitä jos mä en kuulukaan enää porukkaa. Mutta onneksi mä tajusin. Mitä sitten? Mä teen just niinku itse haluu. En mä tuhlaa mun elämää turhiin bileisiin. Ei mun tarvii olla samanlainen kuin muut ja mennä massan mukana. Mä oon niin kyllästynyt miellyttää muita, mä en jaksa enää. Antakaa mun olla, mulla on mun oma polku, mitä mä meen. Monesti mä mietin, kuinka pinnallisia ihmiset on ja mitkä on niiden arvot, jotka oikeasti määrittää niiden elämää. Miten voi olla, että joku aine määrittää sen, että kuulunko mä porukkaan? Sori nyt vaan, mutta jos sun arvomaailma on tolla tasolla, niin on ehkä parempi, ettei edes tutustuta. Kiitos, hei! I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always. Mä menen mieluummin kohti mun unelmia ikään treenaamassa, kun käy jossain typerissä bileissä. Pelkkää rahan tuhlausta, jos multa kysytään. Mutta onneksi kukaan ei pakota mua käymään bileissä, vaan mä saan tehdä just niin kuin mä itse haluan. Onneksi on setään jotain ihmisiä, jotka menee niiden unelmia kohti. Katsotaan, kuka katuu 10 vuoden päästä. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Mä en tuu koskaan muuttaa mun arvoja ja määrittää mun toimintatapoja sen mukaan, mitä muut ajattelee, tai että se olisi sosiaalisesti hyväksyttävää. Mulle toi alkoholi ja juominen on ylipäätänsä jotenkin outo konsepti. Jos sä niin mietit sitä, niin ihmiset menee jonnekin tilaan, joka on ahdas ja pimeä ja ahdistava, jossa ne juo jotain ainetta, mikä saa sut sekaisin ja tekee asioita, mitä sä et koskaan tulisi tekemään selvinpäin. Ja sit sä heräät aamulla väsyneenä, huonoon oloon, etkä muista siitä illasta mitään. Ja joku vielä maksaa tosta. Mä oon paljon mieluummin viikonloppuisin mun perheen kanssa Suomenlinnassa ja viettää niittenkään aikaa, kun makaa jossain sängyn pohjalla darrassa. Ne on niitä asioita, joilla mulle on oikeasti jotain väliä. Monesti ihmiset sanoo, ainakin mulle, että alkoholi tuottaa niille semmoista mielihyvää, mitä ne ei saa mistään muualta. Mut mun mielestä se ei kyllä pidä paikkaansa. Koska ylipäätään se koko tunne, minkä sä saat siitä, on feikki, se on aiheutettu jonkun aineen avulla, niin miten ihmeessä se on semmoinen tunne, mitä ei muka mistään muualta saa. Esimerkiksi urheilu tuo semmoista mielihyvää, joka kestää monta tuntia, ja sen jälkeen ei ainakaan tule huono olo, niin kuin alkoholista. Toki sä saatat joutua kärsiä sen suorituksen aikana, mutta mä otan sen paljon mieluummin ja loppupäivän iloinen, kuin se, että mä oon 2 tuntia iloinen yhden illan ja seuraavan päivän mä oon ihan paskana. Mä joudun tosi usein valita ulkoisen ja sisäisen konfliktin väliltä, kun mä teen mun elämän valintoja. Ulkoisella konfliktilla mä tarkoitan sitä, että mä teen niin kuin musta itsestä tuntuu ja miltä musta tuntuu hyvältä. Ja kärsin siitä seuraamuksesta, esim. Muiden mielipiteistä. Ja hyvänä esimerkki siitä toimii nämä videot. Tosi usein ihmiset kritisoi sitä sun toimintaa, jos sä teet eri tavalla kuin kaikki muut. Mutta se johtuu usein siitä, että ne on vaan epävarmoja siitä niiden omasta tekemisestä, eikä ne uskalla tehdä asioita silleen niin kuin ne oikeasti haluaa. Mutta mä otan sen paljon mieluummin, kun mä kärsisin sisäisestä konfliktista ja eläisin niin kuin muut haluaa, esim. Käyn bilettämässä ja juomassa, mutta se tuntuisi musta itsestä väärältä sisältä.
Mä haluan kannustaa siihen, että jokainen teistä tekee asioita just niin kuin teistä itsestä tuntuu, eikä mene sen massan mukana. Mä uskon vahvasti siihen, että tää bilettäminen ja juominen on vaan hetken huuma ja se kestää vaan hetken aikaa, eikä tää ole lopullista, joten mun ei tarvi lähteä semmoiseen trendiin mukaan, mihin mä en halua ryhtyä. Mun haaveet ja mitä mä haluan elämältä ja ehkä myös sun haaveet ei ole sellaisia, mitä muut sun ympärillä haluu, mutta se ei todellakaan tarkoita sitä, että sun tarvitsisi tinkiä niistä. Täytyy vaan luottaa siihen, että ne oikeat ihmiset löytyy ajan kanssa. Ja vaikka tällä hetkellä sun kaveriporukka olisi semmonen, jossa biletetään paljon, niin ne ei välttämättä ole sun kavereita enää 5 vuoden päästä. Loppupeleissä se ympyrä, missä sä tällä hetkellä elät, tai se kupla, on niin pieni, että et sä ei sitten tajuu sitä. Ja tuolla on oikeasti niin paljon hyviä ihmisiä, jotka jakaa sun kanssa samat arvot ja elää samalla tavalla kuin sinä, joiden kanssa sun on paljon parempi olla. Se säästetyn rahan ja ajan, mitä alkoholin käytöstä ja bilettämisestä mulle vapautuu, mä voin käyttää itselleni merkityksellisiin asioihin ja mä voin tehdä sitä, millä on oikeasti mulle jotain väliä. Ja mä kannustan, että jokainen teistä tekee samalla tavalla ja seuraa teidän omia unelmia, koska ne on niitä asioita, mitkä on oikeasti loppupeleissä merkityksellisiä. Sen sijasta, että mä joisin, mä voin kuvata täällä esimerkiksi sitä videoa illalla, tai mä voin käydä urheilemassa niin paljon kuin mä haluan, ilman että mulla on darra. Ja se on mulle jotain, mistä mä nautin paljon enemmän kuin bilettämisestä. Älkää koskaan luopuko teidän unelmista vaan sen takia, että muut ei arvosta niitä. Ja mä toivon, että mä voin toimia siitä jonkinnäköisen esimerkkinä. Olen puhunut. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa.